hypyt siltä sujuvat. Ihana pari. 34-75 oli aika ja vitonenhan sieltä tuli. Sitten päästetään vauhtiin Kääpiövirrat Fani. Sabina Reenval Länsi-Uudenmaan koirayhdistyksestä. 3 vuotta 3 kuukautta on koiralla ikää. Ohjaaja oli siis 14-17, jotakin siltä välillä. Oi. Näin ne nopeat koirat kerkee hakemaan tuolta yhden ylimääräisen esteen ja tulos on hylky, mutta saamme nähdä Sabinan kaunista hienoa ohjausta. Tuli niin hieno ohjaus ennen tuota seiskaputkea, että tuon värinen. Tänään se on vielä vapaa, huomenna se ehkä ei voi. Ja loppusuora kova, ai että mikä vauhti koiralla, jes, hyvä.